kyllä samalla mielellä kuin moni muukin, joka on valittanut, että eipä tässä kansainvälinen yhteisö nyt kyennyt kovinkaan kummoiseen. Ja tietysti sormi osoittaa silloin myöskin YK:ta. Ei sieltä kyllä nyt ole saatu aikaiseksi mitään sellaista, joka päivittäisen tappamisen lopettaisi. Ja se on kyllä erittäin ikävä ja surkea asia. Nythän ihan minusta oikeinkin vähän kritisoidaan tätä huomion keskittymistä kaasuaseiden poistamiseen. Totta kai se on tärkeää, se on äärettömän iso asia, mutta ei se sitä saisi peittää alleen, että joka ainoa päivä siellä kuolee lukemattomia ihmisiä sotimisessa, joka vain jatkuu ja jatkuu. Ja jolle sinänsä tämä kaasupoisto-operaatio ei mitenkään ole loppua tekemässä. Muistaakseni Tšekin edesmennyt presidentti Václav Havel sanoi minulle kerran presidenttyydestä, että se on hieman sama asia kuin linnatuomio. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö, miltä presidentti on teistä tuntunut? Se tuo mieleen kalterit. Muutoin ihan mukava. Siinä mielessä Havelin kanssa näköjään ajatus kulkenut samoja uria. Kiitos paljon. Kiitos kovasti. Julkisessa sanassa Krakovassa vierailutta tasavallan presidentti Sauli Niinistöä haastatteli Martti Puukko. Tämä keskustelu lähetetään vielä ensi maanantaina kello 21.15. Huomenna torstaina kello 12.15 kuullaan ajankohtaisen ykkösen suora lähetys. Ja tänään kello 17.20 jatkuu kansanedustajana politiikan käännekohdissa keskustelusarja. Hannu Lehtilän vieraana on Erkki Pulliainen, kansanedustaja, joka toimi Vihreässä liikkeessä liikkeen alusta saakka. Kansanedustaja Erkki Pulliainen oli vuosina 1987-2011. Suora keskustelu tänään kello 17.20.